Terveyteemme vaikuttaa ympäristö, jossa vietämme aikaamme. Haittoja voivat aiheuttaa esimerkiksi huono sisäilma, siivouksen puutteet ja vedenlaadun ongelmat. Toimivalla terveydensuojelun omavalvonnalla ehkäiset terveyshaittoja ja mahdollistat terveellisen ympäristön itsellesi ja asiakkaillesi. Samalla omavalvonta on myös toiminnan laadun varmistamista. Luo kirjallinen suunnitelma omavalvontaa varten. Suunnitelma auttaa muun muassa henkilöstön perehdyttämisessä, seurannassa ja säilyttämään historiatietoa. Voit halutessasi käyttää Helsingin kaupungin terveydensuojelun omavalvonnan mallipohjaa. Osallista omavalvontasuunnitelman laatimiseen myös muuta toimipaikkasi henkilöstöä. Säilytä suunnitelma helposti kaikkien saatavilla ja huolehdi, että se on ajan tasalla. Sisällytä omavalvontasuunnitelmaan terveyshaittojen riskinarviointi. Mieti mahdolliset haittoja aiheuttavat riskit toiminnassasi ja käytössä olevissa tiloissa. Arvioi riskin suuruus haitan todennäköisyyden ja seurausten vakavuuden perusteella. Tarkastele riskejä erityisesti asiakkaittesi näkökulmasta. Seuraavaksi suunnittele, miten riskejä voi pienentää ja hallita. Sovi tehtävien vastuunjaosta. Perehdytä koko henkilökunta omavalvontaan. Toteuta suunnittelemasi toimenpiteet. Seuraa riskien hallintakeinojen toimivuutta ja kirjaa havainnot ylös. Palaa aiheisiin suunniteltuina seurannan ajankohtina. Arvioi tehtyjen toimien riittävyys. Tehosta toimenpiteitä tarvittaessa. Muista tarkistaa säännöllisesti, että terveydensuojelun omavalvontasuunnitelma vastaa toimintaasi. Kirjaa suunniteltu päivityksen ajankohta suunnitelmaan. Voit käyttää suunnitelman laatimisessa Helsingin kaupungin omavalvontasuunnitelman mallipohjaa. Löydät sen osoitteesta www.hel.fi/terveydensuojelu. Muokkaa suunnitelmasta omaan toimintaasi sopiva.